Picks Me! Woo-hoo-hoo. Vuosi sitten me pelattiin Ronnie Packia vastaan jääkiekko-ottelut ja me valitettavasti hävittiin se. Niin tällä kertaa ei tehdä sitä virhettä, nimittäin me ollaan lähdössä nyt kisamatkalle. Huomenna on meillä ottelu Gatorade Centerille, joka on lähes loppuun myyty. Me lähdetään sinne tänään jo treenaamaan, me varmasti voitaan huomenna peli. Ollaan vuokrattu bussi. Picks Me bussi. Siitä löytyy meidän logo. Kissatkin tulee mukaan ja kannatusjouko. Jerry on tulossa. Jännittääkö Jerry huomenna täys Gatorade Centeri? Monta maalia teet? Kaksi maalia. Tervetuloa seuraamaan meidän kisamatkaa, joten nyt lähdetään bussin kyytiin. Vihreitä valo. Nyt on pysähdytty meemitalolle ja täältä on saapunut melkein loput joukkueista mukaan. Pelottaako? Ei pelota, jännittää vähän. Niin on ollut ihan paine koko viikon, mutta Vähän. Ei se mitään. Se on ihan hyvä. Tänään meillä on vielä kenraaliharjoitukset, niin niissä otetaan viimeiset taidot haltuun. Hienoa, että olette päässyt paikalle. Halli on siellä täyteen puukattuna. Elikkä mä odotan teiltä jokaiselta onnistumisia. Muita vaihtoehtoja ei ole. Me ei lähdetty tänne soitellen sotaan, nimittäin me tultiin voittamaan. Onko jotain kysymyksiä? Miten me voitetaan? Niin. Me voitetaan tiimihengellä, se on meidän vahvuus. Niin, mitäs me imutaan? Mitä sit suu pannaan? Sitten tulee satikutia. No. Mitä jos kesken pelin tulee vessahata? Sitten paskotaan housuun, koska sieltä ei lähetä kesken kaiken yhtään mihinkään. Ministeri, tuleeko sulle vähän ruskea raita sille? Ei tää vihreätä valoa, vaan ruskeata raitaa. Täällä näette, kuinka Mr. Zeus valmistautuu. Täällä pelataan bussissa Lolia tabletilla. Kyllä, kyllä. Kiia, mikäs mieltä siitä, että täällä ei ole NHL pyörimässä? Lolia voi aina pelata. Se opettaa tosi paljon tämmöstä tiimihenkeä. Nyt tullaan haastelemaan peräpenkin poikia, jos meillä on takapenkin pahikset. No niin, Ara, sä oot vaihtanut joukkuetta. Joo, näin pääs käymään, että takki kääntyi niin sanotusti. Se on oikein. Voit sä kertoa meille jotain salaisuuksia, miten Ronnie Packin joukkue viimeksi voitti? No sanotaan näin, että Jaakko Parkkaali ja mä oon tää kova tutkapari. Ja nyt siellä on pelkästään Jaakko Parkkaali. Yksin ei kukaan pysty mihinkään, niin ei meillä enää mitään hätää. Mitäs Nino? Nino on meidän nopea luistelija kuulemma. Onko polvet hellänä? Ei oo hellänä, mutta kyllä tärisee vähän. Katja on meidän ainoa, joka pelaa näillä kaunoluistimilla. Jep, mä tein piruetteja ja kaikki ballerinahyppyjä. Sä voit potkia niillä terillä. Niinpä, jep, mulla on nopeet spurtit, kun mä iskin sen piikin jäähän. Meillä on onneksi kuitenkin myös meidän pikajuoksijakin paikalla, eli Veksi. Mä juoksen siellä jäällä, mä en osaa luistella normaalisti, mutta en mä pärjää. Sä oot tullut mulle silleen, että profiloi sun luistimet. Mä olisin, mitä hittoa se tarkoittaa? No sit mä kävin luistimet kädessä sinne ja mä sanoin, että mä juoksen jäällä. Ne laittoi juoksuaskeleet kuntoon siihen luistimeen. Mä haluun taklata Olli. Mä uskon, että meillä tulee mennä tosi hyvin. Mites meidän maskotti? Treenaillaan movei. Kaikki TikTok-tanssit pitää osata. Siellä nähdään. Gatorade! Vuosi sitten oltiin viimeksi täällä. Onneksi tultiin tälleen päivän aikaisemmin, vähän ei enää jännittää. Eipä näy Ronnie Packin joukkueen bussia täällä. Niin, strutsibussi. Mennään uuniin niin sanotusti. Kidding me! Kidding me! No niin, onko kaikki valmista? Kummallista touhua, kun ei homma pelaa niin kuin on sovittu. On vähän nopeampaa toimintaa. Ei olla tultu tänne haaveilemaan, vaan tosi toimintaa. Me ollaan 1,5 kuukauden ajan treenattu tätä matsia varten. Meillä on ollut mukana tässä myös tukijoita, joita ilman tämä matsia ei olisi mitenkään ollut mahdollinen järjestää. Kiitos ihan sikana Bauerille, nimittäin ne sponssas mulle ja Santulle parhaat jääkiekkovarusteet, mitä rahalla saa. Näiden avulla me ihan varmasti voitetaan Ronnie Packin joukkue. Tampereen kiekkobussi lähti lainaa varusteet meidän joukkueelle. Nyt katsotaan, kuka saa ekana varusteet päälle. Mä en hirveä ollaan kerran tehty tää. Laitanko mä väärin vai? Mä löysin Ei, on kauluri. Nyt on koko joukkueella kamat päällä. Kiitos superisti kiekkobussille. Täältä kiekkobussista löytyy uusia varusteita, käyttöjä varusteita ja myös varusteiden vuokraamista. Kannattaa käydä tsekkaamassa, täällä Tampereelta löytyy. Mun Moken maski ja pontoonit on nyt Anetcomilla teipattu. Mennään katsomaan, mitä ne näyttää. Mä en ole vielä nähnyt niitä. Oh my god. Liekit. Mitä? Ysäriliekkiä. Tää on erittäin hieno. Kattokaa. Wow. Nyt kelpaa. Siis mä oon aina tykännyt liekkiteemasta. Nyt ainakin voidaan tyylipisteet Ronnie Packin joukkueen verran. Mä toivon todellakin, että mä saan yllättyä positiivisesti. Uudet vahvistukset saapunut hallille. Täällä ollaan paikalla. Mikä ensi fiilis? Ensi fiilis on se, että me tullaan voittamaan. Voi jännittää ihan sikana. Ihan sikana. Ihan siis sikana. Mä oon niin valmis tähän. Sitä. Mä en oo treenannut ollenkaan. Etkö tuu pelaamaan? En varmasti. Meikäläinen ekolla kovat päällä, se tietää hyvää, eli tietää, että meikäläinen on myös en mä tiedä, toivottavasti hyvä siskus. Nyt Gatoradein jäätesti. Tää on huomenna täynnä. Mä oon ihan valmis, mä oon ihan valmis. Minkälaista treeniohjelmaa toivot tänään? Mä en pysty kovin pitkään varmaan tuolla kentällä olemaan. Tiedätkö, tulee semmonen niinku hiki, tiedätkö? Kyllä. Joo. Valmentajan hetki.
Nyt on liian aika näyttää parastanne mulle, kuinka te olette harjoitellut tässä kuluvana vuotena. Selvä! Mitä me tehdään? Laittakaa pelit pystyyn siitä, niin mä vähän näen, että mitä tapahtuu. Mähän en ollut missään treeneissä mukana, että nyt on semmonen ensimmäinen hetki, kun mä näen, kuinka nää treenaa. Kaikella voimalla toivoisin, että tulista sitä luottoa. Nyt ollaan täällä pelipaikalla. Tää on maali, pidetään huomenna puhtaana. Miten reenit lähtenyt liikkeelle? Oikein hyvin. Täällä on kaikki pelaajat super innoissa ja niin kuin hyvää työskentelyä. Peli näyttää oikein hyvältä. Ja meidän uudetkin Helsingin vahvistukset on erittäin hyviä. Tästä lähtee. Itse mä oon innoissani. Mulla on eka kertaa kamat päällä. Kulkeeko luisti? Kulkee. Kulkee vähän liiankin hyvin. Vihreän valon värinen meininki. Kovalle väri. Joo. Selvä. Silleen, että Niko ei kuole, että se pystyy torjumaan huomenna. Okay. Varo. Täällä on nyt 3-2 vastaan harjoitukset käynnissä virallisilla ketjuilla. Nyt haetaan sitä tuntumaa huomista peliä varten. Kovaa torjuu kaikki täällä. Ei vielä yhtään tullut, kyllä hyvältä näyttää tää peli. Onneksi ollaan treenattu, mä oon siis ihan paskat haussa. Mä oon treenattu kuukausi putkeen 2 kertaa viikossa. Mä olin ihan epätoivossa sillä alussa, mä en pysy näissä luistimiin pystyssä. Yksi vasta mennyt. Yksi mennyt vaan. Ehkä 2. Se oli siellä jo. Sä aika hyvin niin Jerry kynät tuolla noita pelaajia. Mikä on sun salaisuus? Saa tehdä maaleja. Mä oon nyt vähän arvioinut tätä teidän pelaamista ja ei kyllä hirveän hyvältä näytä. En kyllä yllättänyt hirveän positiivisesti. Kyllä mä tein maa! Sun on, sä olit kyllä tosi hyvin. Teillä muilla ei mennyt niin hyvin. Damn. Mitäs mieltä olit mun maalivahtitaidoista? Ulomas maalista. Sä ohjaat niitä kiekkoja sinne maaliin edelleen. No. Eikö kuitenkin kehitystä viime vuoteen verrattuna? Kyllä sitä kehitystä on tullut, mutta huomiseen peliin voittoon niin vähän vielä lisää. Kaikille nyt niinku oikeesti mieleen tää, että mitä te teette tuolla noin, että kuka ei ajattele yhtään mitään muuta kuin se peliä. Joo. Ja kattokaa, meillä on tullut maskotti. Minusta, virallinen. Näitä vähän jotain moveseja meille, saa ehkä energiaa siitä. Täytyy kyllä sanoa, että paras pelaaja teidän joukosta on tämä. Herra tässä näin. Eikä mennä maaliin. Siis nytkin on ihan hullu hiki täällä. Mietin huomenna, että halli on täynnä, niin kuulin juttu, että se lämmittää sitä huoneen lämpötilaa joku 25 astetta. Nyt loppui se pelleily ja aloitetaan pelaaminen. Tanttu, nyt tähän puolelle, sinne on tullut. Joo. Höp! Tuolta meni noin. Tässä on ihan näin. Pieni kiekomentaväri, oliko tuolta? Sieltä meni, mä olin tässä näin. Kimpostyni musta. Joo, ei passaa liikaa nyt pelata, että huomennakin jaksetaan. Niin. Nyt meikäläinen menee maaliin ja kaikki saa vetellä tänne hulluja lämäreitään. Katsotaan, onko räpsäkäsi hallussa. Putkeen torjuu, niin hapoillaan taukko. Joo, mä en todennäköisesti siinä pelissä hirveästi tule tekemään maaleja, mutta mä haluan esitellä mun tuuletuksen nyt silti, koska jos sitä ei tule näkemään, niin se on tässä. Mailla heitetään pois. Voima kertaa, järki on vakio. Elikkä jos järkeä on 0 ja voima on 100, niin mikä on vastaus? Pistyt seuksen lämäri, menee huti. Mikä on silloin hyöty? Ei kyllä se osuu. Ei mikään. Ei niin, hyöty. Se on 0. Elikkä muistakaa käyttää järkeä niissä eikä Seu. Pelkästään voimaa. Sulle puhutaan. Kyllä näkee, että olette kehittynyt viime kerrasta tosi paljon. Terve. Moro. Saavuttiin just paikalleen. Hyvä. Huomattiin, että teillä on lepotauko käynnissä. Hei. Moro. Missä saanko kirahvijoukkoja vai mikä se oli? Kirahvi. Mikä toi on? Hei, karhu tuu tänne hei! Tuu raatelee Roni päkkiäkkiä. Niin, karhu hyökkää! Ihan oma karhu, no se vaikutti aika pelokkaalta, että selkeästi tajut, että täällä on tämmönen voittajajoukkue paikalla, niin sillä oli aika vieras olo, kun se tuli tänne näin. Kyllä se peli tossa jo käytiin läpi. Huomenna käydään hakemaan pisteet kotiin. Heti yrittää sieltä niin katsella, että mitä meidän salaisuuksia täällä löytyy, mutta ei me olla kerrottu sille yhtään mitään. Ei olla sanottu yhtään mitään. Tulisko ottaa, näettisikö se tärissii ihan peloissa? Se ei ole valmis välttämättä. Ei todellakaan. Jengi ei treenannut niin kovaa kuin me. Mikä olisi Ronipäkin maalivahin heikoin kohta? Olisiko räpylä? Ei räpylä, vaan kilpi. Fiiliksiä. Kiitos treeneistä. Oli aika tosi jees. Mä sain hyvää touchia siihen.
Joo joo, mut mä en halunnut hirveän kovaa vetää, että ei tiedä, että sä huomenna sit ihan puhki. Mä uskon, että meillä on huomenna vitu hyvä. Siis joo joo, se oli voitto, se oli siinä. Ei mä tarvitsi mennä kentälle, tuli tossa. Peli on pelattu mun osalta, koska mulla meni lonka äsken paskaksi. Ja maila. Ja mailaakaan ei oo, joten mä voisin tästä lähteä vaikka kämpille. Nyt kun on kuukausi treenattu, niin nyt tänään tuli semmonen varma ja itsevarma olo, kun niin hyvin sain torjuttua näitä maaleja. Kyllä huomenna häviää, se seipas Tseuksen lämäri. Yes. Nyt on Kingsmeen kenraaliharjoitukset pelattu. Siellä kyllä kiekko luisti hyvin. Jerry, mitkä on fiilikset? Hyvät. Paljon tulee peli huomenna päättymään? 15-16. 15 kummalle? Meille. Kyllä. Tämä on selkeä. Seuraavaksi lähdetään majoitukseen ja sitten vielä tullaan katsomaan illaksi tänne peliä, että nähdään niin kuin miten oikeasti jääkiekkoa pelata. Miltä tuntuu nyt liittyä meidän joukkueeseen, tulla Helsingistä Tampereen joukkueen vahvistuksessa? Ihan sikajees. Kyllä se tatsi tuli pikkuhiljaa. Aina kun äijä oli yrittämässä, meikä yritti ihan täpöä torjua. Ja... Siis joo, mä vedin joku 12 laukasta, niin. Mä sain yhden. Äijäkin pelasi hyvin. Miltä tuntuu olla Ollia vastaan? Sanotaanko näin, että ei voi hävitä. Aiotko äijällä häntä vähän? Joo, me just puhuttiin tuossa Mikun kanssa, että pistetään Olli hautausmaalle. Meidän joukko täällä koko rahalla ruokkaretkellä. Budjettiloppu kesken. Hotelli ollaan menossa. Ei mikä hienoa. Täällä on jossain remontin keskellä on Omena hotelli. Joo, Apple Hotel. Se tiedätkö se kännykkä. Niinku Apple Hotelli mennään. Tänne ollaan saavuttu nyt Tepsin matsiin katsomaan vähän, että miten sitä jääkiekkoa oikeasti pelataan. On tässä kyllä aika hyvillä aitiopaikoilla niin sanotusti. Mä aion tarkkailla pelkästään maalivahtia. Mitä vinkkejä Zeus katot huomiselle pelille tästä pelistä? Mä katon muutamat kikat tosta, niin mä sitten huomenna toteutan ne. Mitä tosta ylivoimasta voi huomiselle ottaa? No en tiedä, kannattaa vetää ripareikin näköjään. Sieltä vedit tuplavedot sisään. Tää on vähän niinku matikan koe. Viimeisenä iltana yrittää opiskella koko koealueen, niin tää on vähän sama meininki. Täällä just pohdittiin, että mennäänkö me vaihtoon laidan yli vai siitä ovesta. Tytöt sanoo, että Petsä sanoi, että on liian korkea laita, ei voi mennä sieltä. Ei, niin. Hyppää. Mä aion tehdä semmosen boldin Meillä on nyt täällä haastattelussa Juhani Tamminen. Meillä on huomenna peli Niko ja Santtu vastaan Roni Back. Ja me halutaan, että Niko ja Santtu ja Kingsmeen joukkue voittaa. Mitkä olis kaksi semmoista hyvää vinkkiä huomiseen voittoon meille? Ylivoimainen kokemuksen rintaan oleva vinkki on, että maalivoitto on parempi kuin reilu tappio. Pitäkää siitä kiinni. Ja mieluummin me olet ehkä alussa ja sen jälkeen kova puolustus. Legendaarinen Kurri Liitsemien pussipuolustus. Esmo. Kiitoksia sulle tosi paljon. Oli kyllä kiva olla livenä katsomaan matsia ja nyt saatiin viime hetken vinkit. Mä kattelin koika, missä se maalivahti on ja miten se on. Huomenna! Tähän me ollaan. Oh my god. Miten hän saadaan yön nukuttua? Vähän nyt alkaa jännittää. Huomiseen. Good morganella! Pääpäivä! Tänään me mennään voittaa Roni Back. Jengi on hyvin nukkunut näköjään. Katsokaa, tänään on löytynyt Jerry Fajallekin. Fani paitaa. Jerry Faja. 5-5. Mitäs Jerry? Jännittääkö? Ei. Eikä vieläkään. Mitäs muut? Toivottavasti ei tuu kiekkopöksyä aina. Niin. Mitäs meidän maskotti? Tässä on kato aamu jo reenattu. Musat on soinut jo 8:00 lähtien. Hyvä. Joo, mailut on ollut päällä. No niin, tästä tulee hieno päivä. Vähän jännitystä luvassa selvästi. Kello on vasta 9:00 ja lähdetään kohta hallille. Virkeä on ala. Homenia, huomenia. Vähän on merhasia vatsassa. Onko valmiita peliä? Todella king. Mika vaan hyökkäsi yhden mun kimppuun. Otti tällaisen otteen musta silleen unissaan. Sitten mä oon vaan silleen, Mikael, mitä sä teet? Mikael, se vaan pitää musta ihan täysin kiinni. Mä joudun hakkaa sen pois siitä, mutta pikku tällainen episodi yö, mutta kyllä ollaan valmiina. Ollaan valmiina peli. Yö meni hyvin, nyt lähdetään yhtenä perheenä. Pidetään pakka kasassa, keskitytään omaa peliin. Laitetaan paitsi muualle. Tämä itse näkisin nyt tilanteen. Aivan haipees. Mä jännitän sikana, mutta se on ehkä hyvä. Se on tosi hyvä. Ja on aika varma meidän voitosta. Meidän kun huone heräs 6:00 aamulta, kun Mr. Zeus alkoi syömään pullaa, niin siitä asti ollaan nyt valmistautunut peliin, mutta ei se mitään hirveästi. Kyllä tästä siis. Mä harjoittelin jo tuota taklausta yöllä Veksin kanssa ja ilmeisesti oli ottanut sen semmoiseen kuristusotteeseen. Mä yritän hyödyntää vähän tuota taktiikkaa sitten tässä pelissä. Mitä Harttu laitit? Meikäläinen. Lämmitteli kaas yöllä valmiiksi omalla tyylillään ja yleiset fiilikset on jännittyneet, mutta hyvä. Jerry, mikä fiilis tänään pelistä? Joo, jees. Pitää voittaa, pitää arasana, pitää jakki kiinni kunnolla ja...
sä pelaat muutenkin jääkiekkoa, niin koetko sä jotenkin, että tämä peli on helpompi kuin ne pelit, mitä sä pelaat sitten muuten? No ei oo ehkä, kun siellä pelaa aikuisia. Kyllä tästä hauskaa tulee. Mä koitan pitää vedet kylmänä ainakin. Joo. Se on mun tavoite. Ja yritän keskittyä siihen huoltamiseen, eikä liikaa peliin. Hyvällä fiiliksellä. Meillä on vihainen Virpi. Se on niin vihasena tästä pelistä, että se niittaa kaikki niiden tiimistä kumoa. Eli ei jännitä yhtään. No niin, sulla on ensimmäisen erätauon jälkeen vielä esiintyminenkin tässä. Kyllä vaan, kyllä vaan. Vihreätä valoa. Mikä fiilis? Joo, kyllä. Oikeesti. Tuutko kattoo? Mitä miettiä vielä? Kukaan sinne esiintyy. Häh? Mitä? Tuutko laulaa munkaan? En mä. No en mä sit mene esiintyä. Onko sä valmistautunut enemmän peliin vai siihen, että sä esiinnyt siellä? No, hiilaritankauksen myötä niin mä oon valmistautunut molempiin. Let's go! Näillä voittaa. Siitä lähtee. Kun on hyvä erkka, niin silloin kiekko pysyy lavassa. Tää on kuin miniklippeli. No, tää on niinku se, kun sulla katkee netti Google Chromes, niin siinä tulee se dinosaurus, niin täällä tulee vaan strutsi täällä Gatorade Centerillä. Hyvä. Siis eikö sä... Matsipäivä. Pakko sanoa täällä ihan kameralekin ihan rehellisesti. Kyllä vähän harmittaa olla eri puolella jakeekaan. Oli kiva pelaa viimeksi yhdessä, mutta tällaista elämää on välillä. Mä teen vierustovereista parempi. Mä tiedän. Toi on ihan totta. Mä sanoin, että oli kiva pelaa, kun tuli tiiäksä lättyyn lapaa ja pääsi tekemään maaliin. Toi on vähän kuin IF, sä menisit nyt tiiäksä, sä oot Jokereista lähtenyt IFK. Joo, tai vielä pahen pilveksi Tapparaa. Kyllä, mä olin valmis sanoa ennen minä me. Kyllä. Nyt mä sanon sulle vaan, että pissapa Arttu. Katsotaan mitä käy tänään. Nimmaria vai mitä? Oi. Mitä sä Jerry meinaat tehdä tälle mailalle? Tätä katso. Melkein tärissä koko ajan, mä jännittää niin paljon, mutta odotan todella innolla, että ottelu alkaa. Ja että ihmiset tulee paikalle ja päästään kentälle. Nyt alkaa tässä realisoitumaan. Blinding Lights, One Violi soittaa tuolta Soundcheckista. Halli on kokonaan meidän näissä screeneissä ja visuaaleissa. Ovet aukeaa puolen tunnin päästä, kyllä pitää sanoa, että nyt vähän jännittää. Kiitos ihan sikana kaikille, että halli on tulossa täyteen. Aikamoinen unelma on tämmönen. Hallin täyttäminen, vaikka en ikinä jääkiekko pelannutkaan. Kohta mennään. Niin, kohta mennään. Ihan sairaan siis saatiin tapahtumaan tää. Iso kiitos shoutout näille, tilatkaa Niko ja Santtu, koska ilman niitä tätä ikinä tapahtuisi. Kyllä, ja iso shoutout kaikille meidän mahdollistajille, eli Turku Livelle, TPS:lle, Gatorade Centerille, Bauerille meidän varusteista, ja Anetkumille teipeistä, ja tietenkin joukkueille, varsinkin teille katsojille, kun tulette paikalle. Kiitos. Tätä ei muuten pysty tekemään, kohta mennään. Ja nyt mennään katsomaan, että minkälainen jengi siellä odottaa ulkona. Kidiks mii voittaa? Neija vielä niinku tolleen. Kiitos. Oi, sulla on joo. Kiitos, Stella asti voi. Tää on kyllä ihan älytöntä. Ihanaa, että näin paljon on tullut faneja tänne. Olen erittäin tsempattu. Kiitos. Totta kai saa. Kiitos. Voi vitsi, tänne on tullut paljon porukkaa moikkaamaan. Mä kuulin, että tänne on jotkut tullut jopa Lapista asti. Toiselta puolta, Lapista aivan asti. Toiselta puolta Suomeen. Kyllä täällä niinku nyt tulee sitä pelimotivaatiota. On tyyppejä, oli näyttää, että meidän pitää ihan pelata sinne, kun meitä on tultu katsomaan. Siistit kannatus. Taulut ootte tehnyt. Mitä veikkaatte, paljonko peli päättyy tänään? 100-0. Kumpi joukkue voittaa? Kidings. Tätä me ollaan odotettu kaikki. Pelataan tänään meidän paras peli. Tehdään tästä päivästä ikimuistone. Kaikki antaa parastaan tänään. Eikö? Kyllä! Ollaanko me valmiita voittamaan? Joo! Meillä mielessä voitto! Joo! Muistakaa, että silloin kun tuntuu pahalta, niin se peli ei ole vielä silloin, vaan silloin se vasta alkaa! Joo! Kolmasella, Kidings Me! Kumpi joukkue voittaa? Kidings. 100-0.
Nyt on hetki ennen H-hetkeä. Tässä istutaan tässä käytävässä, mistä mennään tonne kentälle. Kohta mennään sisään. Kuumottaa kyllä ihan vitusti. Joo, nyt ei kyllä hetken jännittynyt näin paljon. Ihan vaan tää fiilis on vaan niin uskomaton ja semmonen ihan absurdi. Semmonen hyvä jännitys. Paniikki! Hyvä Oskar! Näytäis meille siihen numeroon. Let's go! Let's go! Kiitos! Mökki on täynnä hei! Come on, pitää auttaa! Let's go! Esittelyvideo kyllä vähän kuumottaa. Totuuden hetki. Let's fucking go! Mä vakava. Naruto voimalla. Pyrr, mä finish me! Sopinut siihen vuonna. Se on pakko tehdä. Let's go fucking. No niin, maalitykit, tehdään tämän. Kyllä. Tuleeko tänään rehtipeli? Erittäin. Se on meidän päätettävissä. Muistakaa sit ne pari jää hyvä. Kyllä. Siko, en nyt voi tolla biisillä aloittaa. Mitä? Millä biisillä sitten? Laitetaan tähän. Mikä on niin aina riittää? Siis toi on tämän monin joukkueen tunnusbiisi eikä teidän. Mistä tää? Oikein paljon tervetuloa munkin puolesta. Mun nimi Turun Puki, on ilo ja kunnia toimia tänään selostajana tässä mahtavassa jääkiekko-ottelussa. Vastaan SuS. Lähdettäisiin pidemmittä puhetta katsomaan SuSin tämän illan rosteri. Siellä on vasemmassa laidassa ykköskentässä Herbalisti, keskellä Roni Back, Pakkupa, Jaakko Parkkali, Pinja. Kakkoskentässä Mandi Mai, Nelli Orel, Joona Helman, Daniel Aola ja Alha. Kolmoskentässä Roponen, Petraali, Mauton, Veikka Markkanen ja Olli Lipponen. Kidix Me, ykköskenttä, Jerry, Santtu, Netta, Veksi, Renval. Kakkoskentässä Helmi, Mr. Zeus, Ara, Mikirotta, Veetu. Ja kolmoskentässä Hurhur, Mona, Ella, Nino ja Katjanen. Tietenkin maalissa Kidix Me, Niko ja SuS Rapsu, hyvät naiset ja herrat. Yleisö rupeaa olemaan valmiina. Selostuskopissa ollaan myös valmiina. Siitä lähtee ottelu käyntiin ja kiekko päätyy heti sinne Kidix Me puolustusalueelle. Ja katsotaan, sieltä lähtee sitten hakemaan. Lähtekö Sattu sieltä sitten heti ottaa kiekon haltuun, syöttää keskelle ja pikkasen menee pitkäksi, syöttö siitä heti kärkeen ja kova ohjeistusta tulee sieltä Kidix Me vaihtopenkiltä. Roni Back siirtää siihen keskelle ja tuliko siitä sitten ensimmäinen pitkä kiekko? Niin, te olitte aika lailla täällä näin. Pysykää lähempänä tätä viivaa päin. Te olitte ihan siellä melkein maalilla jossain kohtaa. Joo, okei. Yes. Gatorade Darjana aivan villinä, kun kiekko tippuu jäähän ja siitä taas lähdetään ja sieltä Kidix Me saa pistää kiekon ränniin ja Mr. Zeus lähtee tavoittelemaan. Katsotaan, mitä Zeus lähtee keskelle siihen nätisti ja nyt on sitten paikka tekemään niin sanottu vanha-aikainen ja kyllä! Ehkä voi niin kikka, mitä löytyy sieltä.
sieltä kikko vihosta, vanhanaikainen. Ja kyllä, sieltä se pyörättää. Siellä nyt Rapsu ei oikein kerki patjaa edes saamaan maahan, kun kiekko on maailmassa. Ja maalintekijänä Ara. Ara siellä maalintekijänä. Ja niin kuin sanoin, vanhanaikainen. Hänen tunnuslaisena on pakko tehdä ja sehän siitä tehtiin. Meillä on maali. Ja täällä maalilla Kinix Mie nousee 1-0 johtoon heti matsin alussa. Ai että avausmaali heti, kyllä tuntuu hyvältä. Hyvä pakko. Ja Mr. Zeus siitä syöttöpisteet ja näin. Ja näin saadaan matsi käyntiin ja ensimmäinen maalitili auki Kinix Mieltä 1-0 ja siitä sitten kiekko onkin jo pelissä. Ja nyt lähtee sitten Sus. Snus hyökkäämään, kääntää siihen keskelle, ai että, ihan ei löydä perille tuo syöttö. Jonka jälkeen siihen pakille ja noin lähtee kiekko pyörimään. Ja nyt on sitten Satulla kiekko ja ton näkee heti kyllä, että tossa jätkässä taitoa tallella siitä keskeltä, syöttö keskelle, ei tavoita. Peli on hyvätävää katseltavaa. Sä menet niin tästä. Joo. Vaihtopenkillä sanotaan, että hyvätävää katselta ja sitä se tosissaan on. Sitä se tosissaan on ja nyt lähtee kelaamaan Sattu vauhtia ja siitä sitten coast to coast keskeltä läpi yksi ja mitä tekee? Kyllä! Se on juuri näin läheltä ylös, näinhän opettaa ja siihen johtaa siihen, että 2-0 Kinix Mie. Sattu oli sitä mieltä, että ranteet lukko ja nimi lehteen ja sinnehän se menee ylämittuun. Nätti maalin, mahtava viimeistely Santolta ja tätä myöten Kinix Mie 2-0 johtoon. Siinä ei Rapsulla taas annettu hirveästi eväitä ottaa tota koppia kiinni. Se lähtee läheltä ylös ja se on sitä myöten homma selvä. Peli 2-0. Mahtava alku ollut tässä kohtaa Kinix Mielle, ei pääse siitä ja siellä yleisössäkin on kaiken maailman ja nättejä panderolleja. Kyllä on taas nähnyt, hei, tämä yleisö vaivaa, mutta nähdämme vaivaa tässä selostamisessa. Mennään, siellä on kiekko taas pelissä ja Zeus jakaa siihen reunaan ja katsotaan, millä tavalla tosta lähtee. Ja nyt lähtee sitten Sus lähtee hyökkäykseen ja... Markkanen sitä hyökkäystä johti ja nyt on sitten, mennään jo toiseen suuntaan ja Zeus laittaa! Kreikkalainen jumala Zeus antaa palaa siitä siniviivalta, mutta ei löydä ihan osoitetta perille ja se sinne kulmaan kääntyy ja kattokaa tätä! Se lähtee kuin tykin suusta! Rapsu sieltä hanska kädellä ihan ei tarras saakka, mutta torjunta tuli ja se on ainoa mikä tässä nyt sitten tietenkin merkkaa tällä hetkellä. Ja kyllä siitä ottaa nyt sitten ihan 100-0. 100-0 8-vuotias Jerry tuon aloituksen. Ja siinä sitten pienellä törmäyskurssilla ovat Kinix Mie ja Sussi pelaajat, mutta nyt on sitten Sattu kiekossa maalin takana ja mitä tekee Sattu yrittää jakaa sinne pakille viivaa, mutta Mikirotta ei ihan ollut valmiina sitä sieltä tavoittelemaan. Ei ihan osunut heidänkään askelmerkit tässä hyökkäyksessä, mutta ei haittaa. Siitä Mikirotta jakaa sinne laitaan ja taas ollaan menossakin sitten toiseen suuntaan. Oi, nyt herkuttelee mua Roni Päkki, spinorama, hyvät naiset ja herrat. Ja olipahan ketterät jalat ja kädet siinä Roni Päkillä, tota oli varmaan harjoitettu. Nyt ollaan menossa sitten toiseen suuntaan ja ai, kun ei ihan pääse siinä Kinix Mie viimeistelmä hyökkäystä ja nyt ollaan sitten taas toisessa päässä ja noin siihen tarjolla sitten Kinix Mie keskelle. Sattuu, ei ihan pääse siihen, onko vähän väsyä jo jaloissa, kun eipä lähde tavoittelemaan sitä kiekkoa ja pitkä kiekkohan siitä tulee, pieni happitauko. Katsokaa tätä taidonäytettä, ai kiis, älä lähde sinne, sanoi Roni Back. Hei, Mr. Zeus, 2-0 teille. Onko ollut semmoinen startti, mitä odotittekin? Joo, tosi hyvä startti. Ei tässä olla takki auki lähdetty, että mitä vaan voi tapahtua, pitää olla tarkkana, että ei omassa päässä herise. Todella hyvin lähti, lisää maaleja meille. Ja siinä nähtiin muuten vaarallinen paikka, Roni pääsi yksin läpi, mutta siellä sitten Niko hoiti homman. Niko on hyvin reenannut. Vähän niin kuin Dominik Hasekki, niin ottaa hyvin kyllä kiinni, vedon kuin vedon. All right, hei, jatketaan. Eli siellä Zeus sanoo vaihtoehto, Niko on kuin Dominik Hasek. Katsotaan, pitääkö tämä paikkansa. Siellä on taas sitten Sattu kiekossa ja katsotaan, ai että kun riistää hienosti kuule. Muu on Jaakko Parkkali siitä ja lähteekö siitä tiukka ranne ja pikkaseen painuu siitä. Niko ottaa hieno kilpin torjunnan ja siitä kiekko kimpoa niin sanottuihin muikkuverkkoihin. Mistä asti olet tullut katsomaan peliä? Turusta!
toi sun rumpu. Joo. Eikö niin, että Phoenix Mill voittaa tänään? Kyllä! Kyllä! Siellä on rumpuja myöten kaikki haettu yleisö valmiiksi ja mikä siinä meno, onko moukari häkissä? Ja nyt on sitten, onko Mr. Zeus yksi läpi? Kyllä on! Ai jumalavitse, että mikä viimeistelmä! Siitä lähtee tulista tulisempi ranne ja sille ei rapsu voi yhtä mikään. Ja katsokaa tätä tuuletusta! Katsokaa tätä tuuletusta! Näin minä olen teitä opettanutkin! Mahtava viimeistely Mr. Zeukselta ja siinä ei rapsu kerki, ei rapsu saa edes silmiä kiinni, kun se on siellä verkon perukoilla. Mahtavaa. Tämähän on ihan yhtä ilotulitusta tällä hetkellä Kidings Meiltä. Jokainen kuti menee sisään. Ja näin Zeusin maalilla hurhur siinä syöttää näitä tilanne. Tosiaan 3-0 Kidings Mee ja kiekko on pelissä. Katsotaan löytääkö Sus jotain eväitä tähän tämän tilanteen kääntämiseen. Murskava alku Kidings Meeltä. Ja noin, siinä taas pikkasen harha syöttö ja nyt on sitten paikka Gidismiin hyökkäyksellä paittaa siihen keskelle. Lauo! Ai että, mikä torjunta rapsulta, katsokaa tuota torjuntaa. Millä se saa sen tuona kiinni? Meillä on kyllä, siinä on vähän vaikea alun jälkeen. Rapsu vihdoin tekee työtä, minkä takia hänet on tuonne maalille palkattu ja ottaa hienon kopin siitä jalkojen väliin. Ja hyökkäyspää Kidings Mee ja aloitus voitto, mutta pakki ei ollut ihan siniviivassa erillä ja nyt pyörähtää hienosti ja paitsi jo siellä joku oli nopea. Nyt on sitten aloitus tuossa siniviivan yläpuolella ja siitä lähtee Mr. Zeus lyö ratet lukkoon. Painuko ylittävä? Ei! Vai mitä yli painuva sinne? Rapsu hanskahan se painoo. Sanois, että kiskiis, älä sä tuu tänne yrittämään, tää on mun kiekko. No rupee rapsukin pikkasen heräämään siellä Sussin maalilla. Ja sitten Zeus vastaa Ronnie Back aloituksessa, katsotaan kumpi tästä aloitusvoiton kärii. Ja kyllähän se näyttää olla sillä, että Kidings Mee sen siitä aloituksen vie ja nyt pyörii ja tarjoileeko siihen? Ei tarjoile, lähtee itse painamaan kutia ja saako nyt sitten Sus purettua kiekon yli siniviiva, se tietenkin tässä vähän auttaa, kyllä saa, mutta sen jälkeen Kidings Meellä kiekkoja. Nyt on sitten, saako Roni siitä vielä kaivettua? Ei saa kaivettua, kiekko pyörii siinä keskialueella. Nyt lähdetään sitten laidan kautta yrittämään, ai että jää paitsio. Siinä voisi nyt coachi vähän muistuttaa tuosta paitsiosäännöstä. Ja nyt on sitten, lähtee sieltä, lähtikö Parkkali sieltä kokeilemaan. Ja nyt on kyllä ehkä jopa voin yhtyä tähän Dominik Hasekki mennä. Nyt tarraa kaikki. Nyt tarraa, niin kuin tässäkin tilanteessa nähdään, niin kyllä... Hieno! Tada! Hyvä, Niko! Hyvä! Hey! Let's go! Näin mä oon sitä opettanut, Kyllä! Näin se menee! Niko! Kyllä, Parkkali lähtee sieltä kokeilemaan ja katsokaa tätä. Ihan ei tarra tonne hanskan saakka, mutta melkein voisi sanoa. No niin, täältä löytyy taas Kidingsmeen faneja. Kuka on teidän lempipelaaja? Ara. Ara? Joo. Entäs teidän? Kuka on teidän lempipelaaja? Ehkä Santtu. Joo, Santtu. Ja Oni. Paljon peliä. 10-0 Kidings Meelle. Pelaaja, hänen Arahan slogani kuuluu, se on pakko tehdä. Katsotaan, tekeekö Ara pakolliset. Vielä toistamiseen tässä matsissa. Pienen vatvomisen jälkeen niin Kidings Mee pääsee siitä liikkeelle ja tullaan sinisen yli hienosti. Sitten on pakilla paikka, lähteekö kutiin, syöttää keskelle. Nyt tarttis laukoa, eikä pääse laukomaan siitä ja nyt pääsee sitten Sus hyökkäykseen ja sieltä lähtee syöttö vielä pystyä. Siinä olisi ollut, kun olisi saanut kiekon lapani niin paikka päästä maalipaikoille, mutta se vaan kääntyy sinne pitkäksi ja nyt on sitten sattu kiekossa, nyt sattu miettiä sitten mihin se antaa syötön siihen keskelle, hän se tarra ja ai että meinaa tulla pieni yhteen törmäys siinä, ai jaha, siellä vedetään jo jalkamiina, toi on tietenkin hyvä vetää jalkamiina kun kukaan ei lähde ja nyt tullaan rennolla, nyt on rennon näköistä herra Parkkali, pikku noulukki sinne eikä ketään, onko Parkkali tietoinen, että ollaan tällä hetkellä Gatorade Arenalla vai luuleeko, että hän ollaan tässä jossain Helsingin Arenalla, en tiedä, en ole ihan varma tosta, että onko Parkkali oikeassa hallissa, meillä on ylimielisesti tultiin, mutta siinä nyt kiekko pyörii kumminkin vieläkin tälläkin hetkellä siinä maali edessä, ja kuka se siitä saa? Kidings Mee siitä saa, ja nyt on sitten paikka!
Nyt on sitten paikka yksin läpi siinä. 3-0 ja mitä tekee? Kyllä! Se on meidän Veksi! Se on meidän Veksi! Se on meidän Veksi ja siellä lentää hanska kattoon ja kiväri laulaa meidän Veksi. Sanois, että kun sä oot yksin läpi, niin verkko heiluu. Katsokaa tätä mestaria, hän pääsee yksin läpi ja kylmän viileä viimeistely sinne alanahkaan. Juuri näin ja Rapsu on aivan voimaton Veksi edessä. Mahtavaa. Ja se tarkoittaa sitä, että Giddings B siirtyy 4-0 johtoon. Veksin maalitekijän ja Mr. Zeus siihen antaa pikku kiskis. Annappa mennä vaan siitä ja teepä sen maali ja Veksi toimittaa sen jälkeen. 4-0 tilanteessa meillä ja katsotaan mitä sussa on aikaiseksi. Nyt on sitten heti vähän vaikea näköistä siinä ja siitä pääseekin sitten Giddings B:kin ampumaan kohti maalia, mutta Rapsu tämä nyt tietenkin hoitaa ja nämä pitääkin hoitaa, jos tässä haluaa jonkun chanssin SUS-joukkueelle antaa. Katsotaan, kiekko valuu keskialueella ja nyt sitten pakki. Mitä tapahtuu? Mitä teille tapahtuu? Markkanen haistaa, siinä käykin karmaiseva askel virhe. Giddings B pakistolla, siinä haetaan pakki ja Martikainen tämän haistaa, ottaa kiekon siihen ja siitä vähän vettä korvasta. Ja sinne nyt ei sitten enää meidän Dominik Hasek Nikokaan voi tolle mitä mennä. Se kun pääsee tää Martikainen, niin sanottu Ronnie Backin kakkosmies, niin hän kun pääsee noille paikoille, niin se näyttää olevan kyllä aika tappava jälkeä. Katsokaa tätä kylmäviileä rysty nosto sinne maali yläverkkoihin. Tämä on kaunis maali. Tässä kun paikka nyt Markkaselle annetaan, niin se on siinä. Ja näin, Markkanen kaventaa 1-4. Tää ei varmasti syöttäjiä kyllä saada. Meinaan ei ainakaan Sussin puolelta. Ehkä siinä voidaan tuolta Giddings B joukkueen pakilta saada siihen syöttöpiste, mutta niitä ei näissä peleissä merkitä. Mennään eteenpäin ja nyt on sitten Giddings B puolustuspää aloitus ja siitä pääsee nyt sitten heti keskialueelta puolittaa läpi ja oliko 2-0? Syöttö tulee sinne kulmalle, eikä pysty, vielä yrittää siitä ja sivuverkkoon se osuu. Ensimmäinen erä, hyvät naiset ja herrat, päättyy 4-1 Giddings B johtoon ja lähdetään katsomaan, millaisilla vinkeillä pukukopessa saadaan. Niko, ihan helvetin hyvää. Kiitos. Mikä se yksi maali oli siellä, mikä meni meiltä läpi tähän? Se oli se saakeli sillä runipakilla, oli se yksi joo pelaaja, joka oli Mestiksessä pelannut. Mutta sitä pitää nyt katsoa todellakin kunnolla, ettei tavaru enää uudestaan tommosia mokia meiltä. Olis mä hyvä mokki sun mielestä? Sä oot ihan perkeleen hyvä mokke. Mä luulin, että siellä tulee, että sä oot ihan perkeleen huono. Ihan sikkaan hyvä fiilis. Tää lähti paljon paremmin kuin viime vuonna. Kyllä tää hyvältä tuntuu. Tästä tulee meidän henkinen yliote. Mä löysin tossa ennen peliä kaksi tyttöä, jotka sanoi, että sä teet ensimmäisen maan. Eihän. Sä teit se. Meikä näin. Todellakin. Kiitos heille, jotka usko muhu. Teidän ansiosta mä tein sen. Se oli pakko tehdä ja tuntui kyllä hyvältä. Avaus maali täydellä hallilla. Toiseen erään. Meillä on aika hyvä johto, niin sanotaan näin, että lähdetään tekemään semmoista kaunis peli. Hyviä kuvioita, hyviä syöttelykuvioita ja sitä kautta sitten haetaan hienoja maaleja. Mennään pitää hauskaa. Yes, kiitos. Kiitos. On vaik se tankari, Seppo salkareista. Kuljen kaduilla, pelkis alkareissa. Näin pikkuhiljaa. Väliaikasout on saatu päätökseen ja nakkikorit on syöty ja juotavat on juotu ja toinen erä voi alkaa ja siellä on nyt sitten vastakkain Jerry ja Päkki. Pieni kokoero tuossa on, mutta se ei haittaa Jerryä yhtä. Mennään, hän voittaa aloituksen siitä nyt. Siitä kyllä sitten vähän pakinhalloista Roni Päkki saa kiekon oman lapansa ja lähtee laukomaan, mutta sitä veto kilpistyy siihen Giddings B:n puolustajien ja polvareihin ja vieläkin on paikka ja sieltä koitetaan hakea Ronille pikku passia sinne P-pisteen sisälle, mutta ei löydä perille ja nyt sitten tulee Giddings B ja
Hyvin kääntää siihen Jerrylle taksi ja nyt pääseekö Jerry siihen kiekko? Ei pääse ja nyt katsotaan, saako Susi ja nyt antaa kyllä. Nyt antaa kyllä hieno passi sieltä Roni Päkki sinne kärkeen ja mitä tekee Parkkali? Ei saa laitettua, ei saa laitettua. Siellä on meidän oma Niko Dominik Hasek valmiina ja ottaa kammottavan kopin kiinni. Ja näin estää Parkkalin maalintekoyrityksiä. Nyt ollaan sitten toisessa suunnassa menossa jo. Ja toi on kyllä, nyt täytyy antaa kyllä ihan 10 pistettä tältä tuolle Jerrylle Kinixpin joukkoilta. Hän on yhtä pitkä kuin vastustaja polvisuoja, mutta se ei haittaa yhtään menoa. Ja nyt on sitten Parkkali taas tulossa, että yrittää hakea pikku kärkimiinaa siihen, mutta ei tuo meidän Sattu lähde ollenkaan. Hän ottaa kun lapselta veisi tikkariin, sanoo näin. Näin sanoo Sattu, kun ottaa Parkkarilta kiekon pois ja katsotaan, nyt keskialueella mennään ja nyt pääsee sitten Jerry yrittäjä, katsokaa hei! Sehän lähtee, se ranne laukaus sinne, ihan ei löydä maalia. Nyt ollaan toisen suuntaan menossa ja taas tulee sitten Parkkali siihen ja koittaa laukaa, mutta ei pääse siitä sitten Nikua pidemmälle kiekon kanssa. Ja nyt pyörii sitten vähän uhkaavasti tuolla Kidixmiin puolustuspäässä kiekko ja pääseekö siitä nyt sitten välistä taas lähtemään liikenteeseen. Ja nyt sitten odottaa kaveri siihen mukaan, ja lähteekö siitä laukaus? Kyllä lähtee, mutta pikkasen jää vajavaiseksi ja painuu sieltä maali oikealta puolelta ohitte. Ja toiseen suuntaan taas mennään kovaa vauhtia. Herra Markkanen, mutta kuka siellä? Takakarvaus ja saa estettyä tämä, ja hakeeko siihen keskelle? Hyvä lätty! Kyllä sieltä Markkanen antaa semmoisen, tommosen niin sanotun tuopikorkuisen pikku läty siihen ja Parkkali ottaako polvisuoleen haltuun ja se on sitten ihan yksi siinä maali edessä ja siinä jakko, se on viimeistöllä vaille valmis ja kiekko sinne reppuun ja kavetaa tilannetta. Siinä pelaa nyt hienosti kyllä Parkkanen ja Parkkali yhteen. Ei auta. Katsokaa tätä. Tämä nyt niin sanoisin tuopikorkuinen pikku lätty siihen. Noin. Polvarilla ales ensimmäinen huti ja toisella sitten. Yhden kerran pölyt päältä, kiekon päältä ja sitten toisella sisään. Se on siinä. Ja näin kavetaan tällä Parkkarin maalilla kavennetaan Kidixpin johto 4-2. Ja näin kyllä tästä vielä peli saadaan. Kuunnellaan Parkkalin kommentit kentän laidalta. Jaakko Parkkali, miltä se tuntuu huudattaa täyttä hallia maalinteon merkeissä? No hyvältä se tuntuu. Täällä on paljon jengiä paikalla. Tosta kun sä teet, sä raavit ton kakkosriparin sisään, niin kyllä se on hyvä fiilis. Mitä Roni oikein sanoi teille tuossa aikalisäaikana, kun te olette ihan eri jengi ollut sen jälkeen? No me käytiin vähän läpi sitä, että meidän pitää tehdä perusasioita. Laitetaan kiekkoa maalle, tapahtuu hyviä asioita ja laitetaan pelaajia sinne perään. Ja perusrutiineilla, perusasioilla voitetaan aina 60-minuuttinen jääkiekko-ottelu. Ja me uskotaan, että se on sama ase myös tänään. Mut hei, miten sitä meininki täällä hallissa? Tsiikaa vähän ympäriltä, mitä täällä tapahtuu. Tämä on uskomaton. No siis tää on ihan käsittämätöntä. Hei, terveisiä kaikille. Siis tää on niin kuin se, että kaikki on tullut paikalle ja mikä meininki täällä on, niin ihan älyttömän siistiä. Se, millainen trilleri ja viihdepläjäys tästä vielä saadaan, niin uskomattoman hienoa. Ja hei, hyvä yleisö, pitäkää ääntä. Hei, tästä tulee vielä hauska matsi. Kiitos paljon. Tsemppi matsi. Ja noin, sieltä kuultiin. Siellä oli semmoinen perinteinen pelaajan, että omalla pelillä nää voitetaan, ja mitä siellä tapahtuu heti aloituksesta, ei ole kerkinyt lausetta saamaan loppuun, ja siellä nyt sitten jo Kidixpi heti aloituksesta pääsee lattaamaan, siinä ei paljon jääty ihmettelemään Parkkalin maali, ja mennään toiseen suuntaan, ja näin! Onko Mr. Zeus siellä taas sitten työn touhussa? Kyllä on! Siitä keskeltä läpi ensimmäinen patioihin ja siitä riparit sisään ja näin tilanne 5-2, Mr. Zeus! Ja näin se opetetaan junnusta saakka, että aina pelataan tilanteet loppuun saakka ja tällä kertaa se palkitsee Mr. Zeusta riparia ja siitä kiekko reppuun. Ja näin tilanteet muuttuu ja taas on kiekko pelissä ja siinä hetken aika keskialueella ihmetellään, että kukas tämä nyt peliväline tästä ottaa ja sen ottaa Kidixpi ja lähteekö sieltä, nyt olisi kyllä keskellä paikka syöttää, mutta ei vielä ihan lähde, nyt lähtee syöttö ja sinne se jää sitten se kiekko pyörimään Sussin maalin taakse. Ja nyt pääsee sitten, siitä pääsee nyt onko puolustus edellä, oi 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 oi
Oiko lähtee hienosti ujuttamaan sieltä putkista, ja olipahan nätti yritys, mutta ei se sieltä sittenkin Ismiin toinen puolustajista pelastaa kyllä tämän tilanteen. Nyt ollaan sitten jo Kidixmiin hyökkäyspäädyssä, ja nyt ollaan taas sitten toisessa päädyssä, ja Roni antaa sieltä semmoisen, kokeilee tosta sinisen jälkeen heti, ja sehän nyt, ei, nyt oltiin siellä kuuluisella törmäyskurssilla, toivottavasti ei nyt sattunut kenenkään, vähän ikävä näköisesti, ja paitsihan siitä tulee, ja nyt sitten, tässä kyllä näytti vähän palta, mutta katsokaa tätä. Kyllä sieltä löytyy ruista ratesta, mutta tämä on helppoja paloja Nikolle. Ja tässä nähdään kyllä nyt sitten hyvä perset taklaus, jos näin voi sanoa. Niin, no, korjataan sen verran, peppu taklaus siihen. Mutta hieno, kova pelaamista nähty täälläkin. Hop! Noin. Joo, mutta tässä nähdään sitä kuuluisa urheiluhenkeä. Heti tarkastetaan, että onkohan kaikki ok molemmilla, ja kun molemmilla on kaikki ok, niin peli saa luvan jatkoa, ja sehän jatkuu, ja sieltä lähtee nyt sitten Kidixmiin taas rakentamaan sieltä laidasta sisään syöttö keskellä. Nyt on sitten paikka laukoa, ei pääse, ihan ei kerkeä laukomaan ennen kuin sieltä Sussille kiekko joutuu, ja nyt sitten lähtee, ja se syöttö menee vähän pitkäksi, ja se menee suoraan tänne Kidixmiin puolustuspäätyyn, ja nyt sitten keskialueella pikkasen mietitään, ja nyt on sitten yksi läpi, Nino, mitä tekee, ei pääse Nino siitä valitettavasti viimeistelemään loppuun saakka, ja mahtava torjunta Rapsulta, hän oli siellä kyljellä, ja nyt ollaan sitten jo toisen pää menossa, näin tässä mennään molemmista päistä, ja pääseekö siitä laittamaan, ei pääse, Parkkali tekemään mikään paikkaa taas, ja Niko ottaa kilpi kädellä, ja nyt ollaan taas menossa toisen. Yksi vasta ykkönen, Zeus kiertää sen, kun liikenne tolpaa, ja mitä tuolla tekee, Zeus? Ei pääse, Rapsu ottaa vieläkin kiinni. Kyllä nyt on ottanut Rapsu muutama niin sanotun game saveri, ja nyt ollaan toisen päähän menossa yksin läpi, ja nyt ollaan taas toisessa päässä. Tarjoilee siihen keskelle, yrittää tarjota sattu siihen keskelle, saako syötä perille? Kyllä saa! Ai, mikä paikka siinä oli, ja nyt tulee Jerry seuraavana yrittämään. Ja ei riitä. Nyt on sitten Sussi pakko purkaa semmonen. Mä kutsuisin NRissä, kun joku tietää NRia pelaa, niin L2 ja L2 pohja ja tatti ylös. Se oli sen NR-rippi, ja nyt ollaan toisessa päässä, ja Jerry yrittää taas sinne hanska kädelle ranteelle laittaa, mutta sen Rapsu ottaa. Ja nyt on sitten Sus yksi läpi, ja ai, ihan noin helppo ei mene valitettavasti tämän illan Dominik Hasekille, eli Nikolle, ja nyt on sitten aloitus on saatu pelattua, ja nyt sitten, oi, katsokaa, nyt vaan Roni kuule ylös sieltä, ja siitä ei jäähyä vihelletä, kuule, sä kaatuisit oman näppäryyteen sinne kulmalle, ei auta. Ja saako purettua Kidixmiin? Ei saa, ja siitä pääsee nyt laukomaan, ja hyvin ottaa iso kopi, ottaa Niko siitä ja torjuu sen kulman. Ja vieläkin pyörii kiekko siellä, ja Roni on siellä nyt ja pääsee kääntämään hienosti maali takaisin keskelle, mutta ei ihan löydä lappaan saakka, ja siitä ei pääse sitten Sus hyödyntämään tuota maalintekopaikkaa. Ja taas ollaan menossa, ja nyt on sitten herra Markkanen tulee siihen. Kyllä. Se on, kun tuo herra Markkasen päästää tuohon P-pistettä väliin, niin silloin yleensä helähtää, ja niin helähtää tälläkin kertaa. Ei. En hyväksy. Ei. Ei siinä auta kuule kiistäminen meinaa. Se täytyy nyt lähteä ohjeistuksen kautta, kun Markkasen tuohon paikkaan päästään, niin siinä voi jo melkein sanoa nostaa Markkanen suoraan jo kärekattoon ja nimilehteen. Ei mitään. Jatketaan vaan kovempaa vaan pelataan. Ei tarvita haittaa tällaisen. Joo. Kovin siellä kentän laidalla tsempataan. Katsotaan vielä hidastus. Ei siinä Niko kerkeä räpylään nostamaan, kun kiekko on siellä, ja näin kaventaa sitten Markkasen maalilla tilanteen 5-3. Onko siellä pieni aika lisää nyt tässä kohtaa, en tiedä, mutta nyt on kiekko taas pelissä, ja taas mennään siellä jo. Kidixmiin mietti pakki. Ja sieltä lähtee. Sieltä pelataanko sitten Satulle kiekko, ja mitä tekee Sattu? Sinisen ylitti.
Jakaa koki jakko. Yrittää ja tulee itse. Syöttää siihen. Ja nyt Lauo! Ei pääse hyödyntämään siinä. Nyt Netalle tarjotaan ja jääpallon historia nyt ei auttanut ihan siivittävän vielä maalia tohon noin, mutta hyvä yritys oli Netalta, siihen sattu tarjolla aika niin sanottu unelmapassi siihen. Katsotaan pääseekö Nettakin avaamaan maalitilinsä jossain kohtaa. Kiekko pyöri siinä keskialueella tällä hetkellä. Ja näin tulee nyt sitten Parkkali taas, hän tulee siihen, hän kikkailee, hän peippailee, jäätyy! Hienosti koittaa hakea Markkasta sieltä takatolpalta, mutta Markkanen ei ihan pääse siitä ratkaisemaan. Ja nyt on Ronilla paikka siinä, ei pääse hänkään hyödyntämään. Toisessa suunnassa mennään taas ja nyt tulee Rapsu jo vähän vastaan ja hieno peliluku Rapsulta siihen. Pieni kärki ja ottaa kiekon pois ja nyt on sitten Zeus tulee siitä. Tykkää tästä kyllä. Nyt on kyllä löydetty selostajalle uusi lepparipelaaja. Zeus antaa siitä jopa siniviivan toisella puolelta. Koittaa antaa semmoisen raketin, mutta eihän se ihan perille saakka mennyt. Ja näin lähtee kiekko taas pyörimään siinä Ronin lavassa. Hyvin yrittää saada siitä syöttyä. Alhaalla ihan saanut siitä kiekkoa vastaan ja tässähän Stebonenkin pieni juttu, minkä takia ymmärrätte, kiekko ei alha lapa tarrannut, on se, että hän on ihan ekoja kertoja vasta jäällä. Ja näin kiekko menee tuonne Kiliksmiin päätyyn ja pitkä kiekkohan siitä tulee. Ja nyt sitten, kun Parkkali hakee nyt sitten jotain lisää teippauksia siellä, eikö muuten kulje, että täytyy jotain vielä lisää teippailla. Kiliksmiin siitä aloitusvoito ottaa. Ja näin Santtu koittaa siinä pyöriä, mutta nyt pääsee sitten Parkkali tulemaan siihen 1-0, eikä pääse. Siinä on kyllä oli hienosti Niko mukana, eikä pääse Parkkali tekemään maalia. Siihen niin vielä sitten toisessa päässä mennään jo ja hieno jättö siihen. Jaksaako vielä? Kyllä jaksaa. Täysillä vielä loppuen, eikö niin? Kyllä, täysiä. Let's go! Let's go, sanoo Santtu sieltä vaihtopenkiltä juuri näin. Vauhti on päästy, niin antaa mennä vaan. Ja mitä siellä nyt tapahtuu? Jo, yrittääkö joku syödä kiekoa? Nähdäänkö tässä pieni tappelu? Nyt on kyllä sen näköinen, onko tässä joku vuorenvalloitus käynnissä? On siellä on! Onko hanskat tiputettu vai mitä siellä? Vedetäänkö siellä? Siellä vedetään valssia, hyvät taisit ja herrat. Tämä on nyt kyllä ensimmäinen kerta minun selostusurallani, kun ne näen, että vastustajajoukkueet painaa valssia siellä. Siellähän tanssitaan. Tästähän tuli nyt ihan tämmönen tanssipätle. Voihan se näinkin ratkaista. Eli tanssi vanhalla kunnolla tanssipätlellä. Tanssipätle. Ja sieltä tulee nyt sitten tuomaritakin linjaus, että kaikki tanssisivat yhdessä hienosti, niin ei jäähy. Ja taas mennään! Yrittääkö lyödä ilmasta? Siihen ei ihan kuule onnistu lyömään siitä ilmasta. Kidding me. Lähellä oli. Ja siellä nyt kovin taistella tällä hetkellä. Ja tarraako siihen? Nyt on Jerryllä paikka! Jerry! Ei! Ja Rapsu ottaa! Nyt innostui kyllä täällä jo ja halusi kyllä nähdä, että Jerry tuosta laittaisi takaliippuun kiekon ja siitä saisi nostaa kädet kattoon. Ei vielä Jerry onnistu. Katsotaan myöhemmin keskialueella pakki sussilla. Ja siitä sinisen yli ja selvä paitsio. Nyt täytyy sanoa, että se näkyy tänne selostamaan saakka toi paitsio, mutta ei haittaa. Meininki on hyvä, niin yksikään paitsio ei aina haittaa eikä niitä tarvitse kaikkia viheltää. Ja näin siellä sussi omassa päädyssä, katsotaan saadaanko sieltä rakennettua oikein tämmönen hyökkäyksen lähtö. Kyllä saadaan siihen keskelle Ronille. Ja mitä tekee Roni? Vaikeuksia vähän. Nyt on kyllä paitsio. Tuleppa pois sieltä. Roni näyttää vielä, että tulee nyt pois sieltä. Ja sieltä ei nyt. Se ei mene ihan perille. 5 sekuntia erään jäljellä. 5 sekuntia. Siellä taustalla joudutaan auttamaan kaveri vaihtoon penkilleen. Ai että, 5-3, 2 erää pelattu ja 5-3 tilanteessa lähdetään tauolle.
Mikä fiilis erästä? Ihan hyvä erä, ei niin hyvä kuin eka. Noi tuli aika kovaa siihen, totta kai kun oli tappiolla. Pientä säällystä välillä oli, mutta oli tää silti ihan meidän hallintaa. Ja kolmanteen mennään mekin kovaa ja annetaan kaikkea, me tehdään maaleja niin paljon kuin pystyy. Ja... Lähti vähän paukut tähän, tuli niin paljon paukkuu eka erä, että oli vähän rankka tää toka. Mutta pakki pitää ottaa kuntoon, ne sai niin paljon nopeita. Se kun laitetaan kuntoon, niin voitto on meihin. Kyllä me on sairaan hyvää, oikeesti. Shokkiepä tuli kaatamaan. Me pidettiin tempoa yllä, meillä on enää vika erä jäljellä ja nyt sitten annetaan palaa. Kaikki voimat sinne! Feelings me! Feelings me! Feelings me! Feelings me! Feelings me! Feelings me! Apua! Apua! Mitä tää tapahtuu? Hei! Hei! Ulos! Hei! Erätaululla jo vähän likaisia keinoja käyttöön siellä sussikopissa. Siellä koitti, oliko sitten Kiriksbin maskotti käydä vähän hämmentämässä pakkaa. No, nähdään, kohta nähdään onnistuiko se hämmennys. Meinaa kolmas erä lähtee siitä ja viimeinen erä käyntiin. Ja siitä Roni Päkki kiekon saa. Ja nyt on vähän sitten, että kuka se sieltä ottaa ja sieltä Kiriksbin puolustus sen saa. Ja sinne maalin taakse ja sieltä Nino koittaa Roni Päkkiä haastaa minkä kerkee. Ja Roni Päkki siitä saa, ja hyvin koittaa torjulta siihen keskelle, ja mitä tapahtuu? Mitä tekee Roni Päkki? Kääntää kiekon keskelle, ja siellä on nyt sitten pieni merkkaus virhe käynyt vaan, koska herra Mauton on aivan vapaana siellä maali edessä, ja nyt on kyllä unelma passi sinne noin! Ja sieltä on helppo herra Mauttoman laittaa kiekko reppuun. Aivan mahtavaa. Nyt on hienosti peli luettu, että siellä on. Ja noin, sinne syöttö löytää perille. Ja siinä ei voi mitään Niko kyllä, kun toi kentän poikki tulee toi syöttö. Niin ihan noin Niko liike, vaikka paljon varmasti treenattu, niin toi liike ei valitettavasti riitä. Ja se oli hieno. Se oli kyllä. Nyt oli kyllä yksi ihan hienoimmista maaleista. Ja hienosti tosiaan löytävät toisensa sieltä. Ja nyt taas sitten tilanne 5-4 Kiriksbyn ohkaisessa johdossa. Ja Mr. Zeus on siellä jo. Yrittää sitten heti perään tehdä maali ja laittaa tilanteen 6-4. Siinä valitettavasti epäonnistuu. Ja nyt pääsee sitten vähän rauhassa lähtemään. Sus ja sieltä saa kerki sitten parkkalikiekko ensimmäisenä. Ja oi kun yrittää kovaa pommia. Nyt pelataan sitten kovaa jo täällä näin. Miki Rottakin yrittää sinne antaa kaikkensa. Jerry on nyt sitten kiekossa hyökkäyspäässä. Nyt on Jerry ja hyvin pyörii siinä ja koittaa saada pidettyä viimeisen saakka kiekko, mutta ei saa. Nyt vertaa jalatkin alta ja nyt on sitten maali edessä paikka. Saako kiekko siihen? Sattu keskelle. Ei saa. Lähteekö tarjoilemaan siihen? Ei, yrittää kääntää maali eteen. Ja nyt on siellä! Nyt on Jerryllä paikka! Ei saa Jerry! Laitettua kiekkoa pussiin, oli hyvä paikka siinä. Rapsu vie pidemmän korren siinä. Ai että tämä on ihan päiväselvä paitsi ja siinä ei mitään. Ja siitä sitten paitsi vihelyksen jälkeen peli taas on käynnissä. Ja nyt saa hienosti, vai saako ja saadaanko sieltä omat pois sieltä alueelta. Siellä on taas nyt sitten paitsi on käynnissä. Ja nyt tulee sitten sattu yksi siitä. Ja noin tulee ja mitä tekee? Ja kyllä! Muistan jo viime vuodesta, vaarallinen sattu, oli niin sanottu maalilinko viime vuonna ja sama meininki jatkuu kyllä tänään. Ja oliko jo hattu teppu vielä, en ole ihan varma oliko toinen vai kolmas maali jo. Mutta kyllä
Kyllä Sattukin on jotain hyvää puuroa syönyt Niko ohella meina. Hän on ihan yhtä tikissä kuin viime vuonna, ja katsokaa tätä laukaisua. Katsokaa, ei siinä, ei Rapsu saa edes lukkua kiinni tossa kohtaa. Ei auta. Ja näin tekee 6-4 Sattu. Mikael Remman siinä syöttäjänä 6-4 vie Sattu tämä ottelu. Ja katsotaan, siinä on kiekko pelissä ja siinä siniviivalla kovin koitetaan, kenelle se sieltä tarttuu. Ja kyllä se sieltä sitten Kidiksmille Reinvallille kiekko sieltä tippuu. Ja nyt on sitten Roni, oi, kun nyt on. Nyt nähdään oikeanlaista herkuttelua täällä ja henkilökohtaisella taidolla Roni Back hurmaa meidät. Meidän tossa on nyt kyllä kikat hallussa ja nyt sitten katsotaan kuinka meidän käy. Siellä on taas nyt sitten herra Back ja paitsiohan siitä. Ja nyt ollaan toisen suuntaan menossa ja siellä pääsee nyt Sattu yrittävän maalia. Ja katsotaan, sieltä lähtee nyt sitten pikkuhiljaa rakentamaan hyökkäystä. Onko Parkkalille siihen viereen ja Markkanen siinä keskellä. Ja nyt tulee kyllä. Oliko Parkkali, kun tulee sieltä, ei pääse siihen vielä syöttämään keskelle. Kiekko vähän siellä ikävästi reunassa ja nyt pääseekö laukomaan. Hei, ohi painuu se laukaus. Ja nyt sitten taas mennään. Ja ei tosta voi vielä. Siis päivän selvä filmaus, sukeltaminen jäähy tosta. No myönnettäköön, kyllä sinne vähän ehkä lapa meni sinne luistimen juureen ja siitä, mutta kyllä tosta yhden Oskari voi myös antaa kyllä Roni Päkille. Ja katsokaa, hän kauhoo vieläkin siellä, että ettekö te nyt Herran Jumala nähty. Kyllä me nähtiin, mutta ei ollut kyllä nyt sitten arvo tuomarilla pokka vielä tosta vielä. Kyllä tämä päiväselvä kappi on, kyllä se tästä nähdään, mutta kyllä siinä myös pieni, antaisin täältä, jos olisi uimahyppy kyseessä, niin antaisin semmoinen 9,5 pistettä. Ja siinä koitetaan myös kovin sitä jäähyä saada, mutta ei auta. Nyt nähdään sitten illan ensimmäinen ylivoimapeli tästä, ja oliko Mr. Zeusko sieltä lähtee 2-minuuttiselle istunnolle, ja katsotaan nyt sitten, onko Sussi saanut hiottua, minkä tyyppinen ylivoimakuvio. Heti se lähtee siitä aloitusvoimaa oikein pyörimään, ja sieltä viivasta jaetaan reuna, ja lähteekö nyt sieltä sitten pakki laukomaan. Kyllä lähtee, ai että! Eipä lähtenyt kuule laukomaan, vaan antaa näppärää syöttö siihen Markkaselle maali eteen. Ja mitä tekee Markkonen? Jatkaa siitä, mihin viimeksi jäi. Ja noista paikoista, niin kuin nähtiin aikaisemmin, niin tämä mies ei erehdy. Hän ei näissä paikoissa erehdy, vaan hän laittaa viulun soimaan, niin kuin Keitoren arenalla kuuluu vuonna 2000 varmaan viimeksi nähty, kun viulun soi ja sehän soi. Ja näin kaventaa ottelua. Herra Markkanen sieltä, Roni Mäkin kuvaaja ja editoija, on tämä mies. Ilmeisen hyvä jääkiekon pelaaja, myös voidaan sanoa. Ja 6-5 tilanne, kutkuttava ottelu ollut. Maaleja nähty molemmin puolin ja hienosti on Sus päässyt pelin mukaan. Ja vielä mahdollisesti tästä menee tällä vauhdilla, menee vielä ohittekin. Markkanen maalintekijä, Petra Olli ja Mauton syöttäjinä. Se oli ylivoima maali ja ilmeisen tappava oli kyllä tänään Sussin ylivoima. Siinä ei kauan nokka tuissu ja kiekko oli häkissä. Katsotaan pääseekö tästä sitten Kidiks Mii ylitte ja kuka seuraava maalin tekee. Kiekko siinä keskialueella pyörii ja näin lähtee sitten Sus, vai eipä lähdekään. Katsotaan lähteekö nyt, ja nyt on sitten kun Parkkarilla taas kiekko kyllä on, ja hän tulee siitä keskeltä. Nyt hän tulee yksin, hän on päättänyt, minä ratkaisen! Eipä ratkaise, sanoo näin! Eipä ratkaise, sanoo Niko Mena, hän on muuri, ja nyt taas
Nyt taas siellä ei jotain pientä polemiikkia. Lähteekö taas joku pieni tanssi? Se näyttää olevan täällä nyt enemmän, että täällä enemmän tanssitaan, kun tiputellaan hanskoja ja mähistään. Ja hienohan se näin on. Näin on nähdä, että tanssillakin asiat voidaan ratkaista. Kiekko Kiriksmiin maalin takana ja kuka sieltä voittajana tulee siinä maalikulmalla. Nyt kiekko on ja ai että siellä miestä menee maahan ja kyllä. Katsoin jo, että kaatuiko oma näppäryyteen, mutta ei kaatunut sieltä vielä, että kapituksesta jää ja katsotaan nyt ihan hidastuksena. Oliko Parkkalilla hermo pettänyt hyökkäyspään tyhmä jäähy siellä kapittaa maalin takana, katsotaan hidastuksesta. Mitä siellä oikein tapahtuu? Pistääkö mitä siinä? Mistä se tulee? Nyt ei vielä. Tuleeko se tästä? Köhä! Joo. Ei 2 minuuttia riitä tosta noin. Parkkalilta hermot pettää ja hyökkäyspää tyhmä jäähy. Kappitus sieltä, ilmiselvä kappitus. Ja nyt nähdään sitten Kingsbyn ylivoima. Onko täällä sitten harjoiteltu? Siellä on Jerry haettu ainakin ylivoimaa. Ja nyt sitten vähän mietitään siinä. Reinvalli mietti, että mihin mä sen kianko annan. Annetaanko siihen Jerrylle? Ei Jerrylle saakka kiekko eksy. Ja nyt pääseekö tässä sitten alivoimahyökkäykseen? Ei pääse. Ja Jerry riistää kiekko siitä. Ai että ihan ei pääse. Mister Zeus kiekossa kulmassa. Ja lähteekö Zeus sitten siitä vielä pyörittämään? Vai yrittääkö itse maalikulmalta? Yrittää itse maalikulmalta, mutta se ei pääse ihan perille saakka. Ja näin vieläkin kiekko siellä. Vielä nyt on sitten paikka purkaa. Ja pääseekö purkamaan? Kyllä pääsee ja pieni hengähdystauko siellä varmasti. Miehet laitetaan vaihtoon ja naiset. Nyt tulee sitten keskeltä! Onko se Nino? Kyllä se on Nino! Babytalon uusi jäsen näyttää, että hän on ollut hyvä rekry! Ja katsokaa millä vauhdilla hän tulee läpi kentä ja millä tunteella kautta pyörän yksillä tuulettaa tätä. Se on Nino! Babytalon uusin jäsen ja voisin väittää, että ehkä jopa kentän nopein pelaaja. Hän on tänään pistänyt anime-katsomiset sivuun ja päättänyt, että hän on tänne tullut pelaamaan jääkiekkoja. Siltä hän se näyttää, hyvä taisi tehdä, että katsokaa tästä näin. Ja noin laittaa siitä. Rapsu lähtee pikkasen innokkaasti sinne, koittaa heittäytyä ja ehkä mailla kanssakin vähän tökästä siihen, mutta ei. Se ei mene Ninolta läpi ja hän lyö kiekon reppuun. Ja tilanne 7-5 Kingsbyn johtaa. Tuli kyllä vauhdilla sieltä ja siihen ei paljon sitten... Paljon keritty sussi laittava vasta ja taas mennään toiseen päähän. Ja näin tarjolle siihen hienosti, koittaa sattu tarjota siihen keskelle, mutta ei taas jälleen kerran valitettavasti peliväline löydä sinne keskelle joukkuekaverin lapaa. Oi, nyt siellä vähän herkutellaankin. Ai, yritetään vielä siellä Parkkalille antaa sitä fyysistä kovuutta ja se on ihan oikein. Kovuutta pitää olla ja nyt oli kyllä hyvä nosto sieltä Parkkalilta sinne keskelle. Katsotaan 3-3 hyökkäyksellä. Ai, kun ei pääse siitä sitten sen peremmälle ja nyt sitten vielä keskelle yritetään siirtää, mutta se ei löydä ja nyt ei pääse valitettavasti sinne ihan saakka myöskään Kingsbykään. Joo, siellä tsepataan toisia, toi on kyllä mahtava nähdä. Ai, ja nyt kampataankin siinä keskellä. Ai, se... Nyt ei pysy enää selostajakaan ihan mukana, mitä kentällä oikein. Siellä on tapahtunut kaiken näköistä tällä hetkellä. Sitten ollaan menossa kova vauhti. Ja nyt on Nino taas vauhdissa! Mitä tekee Nino? Syöttää siihen! Ei pääse siitä! Hyvin koittaa 2-0 ja ei pääse Repsu ottaa siitäkin kopia. Onko siellä nyt sitten taas Zeus pyörii? Siellä pyöriikö T-kupeissa konsana? Jääpinnassa ja tuleeko siitä jäähy? Kyllä se on meidän shokkimies! Onko meidän shokkimies, kun lähtee sieltä 2 minuuttia vähän katsomaan sinne, että mitäs tuli oikein tehty? Kyllähän se on meidän shokki! Hän päätti, että jolle ihan kebabilla saa, niin mailalla ainakin saa shokkiin lyötyä. Ja kyllähän se näin meni. Ai että siellä on jäänyt vähän vielä. Siellä on myös niin shokissa hänen paita, että ei luki enää hok! Täällä oli vähän irronnut. Ja Kingsbyn pääsee taas ylivoimalle. Mutta pääseekö sieltä alivoimalla nyt sitten? Roni Päkki mitä tekee? Yrittää kikkailla siitä, mutta ei pääse. Ja nyt ollaan taas sitten toiseen suuntaan menossa. Sattu maalin taakse. Niin sanottu toimisto. Mitä tekee herra toimistosta?
Lähteekö kiekko viivaa? Katsotaan. Antaa siihen kesken. Ai että, kun nyt ei ihan ollut. Ai, tämä on kyllä selvä paitsio kyllä. Joo, ja siinä sitten annetaan vielä pieni palaute siitä tuomarille tosta paitsiosta. No, mennään eteenpäin. Siellä nyt sitten kulmassa taas kiekko. Ja hyvin nyt koittaa sinne jakaa. Hyvin koittaa jakaa sinne keskelle. Hyvin koittaa jakaa keskelle sinne ja nyt on sitten kiekko netalla siellä ja netta ei pääse oikein, ei pääse oikein ja nyt se kääntyy sitten Sussille kiekko ja jakaako siihen keskelle, ottaako hanskalla vastaan, nyt on 2-1. Nyt on vaarallinen nämä kaksi herraa, sinne tulee keskelle ja kyllä! Se on nämä kaksi, herrat Parkkali Markkanen, ei siinä taas. Me päästettiin 2-1 ja hienosti kyllä, oliko Parkkanen kun antaa pienen rysty sinne Markkaselle ja Markkanen laittaa karat sisään siitä. Kyllä tää on, kyllä se on Parkkali siinä ja katsokaa mikä vinkku lätty noin lähtee. Rysty lätty sinne ja pam. Se on juuri näin. Niko ihmettelee, että mikä sieltä jalkojen välistä meni. No mä voin Niko kertoa, se oli kiekko mikä sieltä meni. Niin sanotusti länkin kiinni, niin kuin yksi vinkki tältä annetaan. No, siinä pääsee Markkanen ja Parkkali kaventamaan pikkasen tilannetta. 7-6, Kidingsmillä vielä maalijohto ja taas mennään. Ja nyt on Zeus siinä sitten taas lähdössä. Eikö nyt vaihtuu sitten jo. Tietenkin sitten Veksi yrittää siitä antaa pientä, mutta Rapsu sen ottaa kiinni ja siellä on nyt sitten Tykki laulaa ja mitä pyytääkö siellä Veksi seuraava? Mahtoiko siellä olla joku skauttaus käynnissä seuraavaan TikTokkiin? Ei mene ja tiedä mitä siellä koitettiin. Plexin läpi selvitellä. Ja taas on nyt sitten toisen pää menossa! Ai, herra Parkkali laittaa töppöstä toisen eteen. Ottaa pienen olkapään vasten ja ottaa kiekon siitä ja sen jälkeen lataa se alakulmaa ja näin tulee hyvät naiset ja herrat ja arvo lapsokaiset. Näin tulee susta tasoihin. Onko tilanne 7-7? Tässä on tullut niin paljon maaleja tällä hetkellä, että pikkasen on herra selostamokin täällä, että mikä tässä oikein tilanne. 7-7 taitaa olla, jos oikein katsoo tätä mun tukkimiehen kirjanpitoa. Ja kyllä, siinä on vähän olkapää, noin, ja siitä anna lippu tänne, mä laitan sen häkkiin ja näin tekee Parkkali. Hieno maali. Kova, niin siinä kun pisti jalat liikkeelle, niin kova duuni palkitaan. Kyllä venyttää sillä kouluttajakin aina hienosti. Onko siellä pieni small talk käynnissä herra Parkkali ja Veksi? Laitako siellä vähän askelmerkkejä seuraava aloitukseen? En tiedä mitä siellä painetta. Tarvitsisi saada joku mikrofoni kaverille ensi kerralla. Voisin kuvitella, että siellä jotain pientä henkistä kommenttia annettiin. Ai että ei pääse ihan. Siinä sitten sussa on jo hyökkäyksen aika. Nyt lähtee sitten. Sattu sieltä tulee raitin miehenä. Tuleeko siitä keskeltä? Mitä tapahtuu? Lähteekö itse laukomaan? Kyllä lähtee, mutta Rapsu ottaa nämä kiinni. Nyt on Rapsu löytänyt tässä vaiheessa jo. On ottanut todella monta tässä tämmöstä pelin pelastavaa koppia. Hieno koppi siitä taas jälleen kerran. Ja nyt sitten katsotaan, siellä hyökkäyspää aloitus oli käynnissä. Ja nyt pääsee sitten taas tulemaan. Ai, haetako oma... Laita hanska päälle, nyt rauhoittakaa peli Kidingsmiehet. Näin taas kiekko saatu liikkeelle ja peli käynti ja nyt tulee sitten, mitä tekee, ai että kun kriittisellä hetkellä hukkaa kiekko ja pikkasen jää sinne luistimiin, kiekko mun vielä Kidingsmiehillä, vielä hyökkäys pyörii ja yrittää laittaa sinne maalin taakse toiselle, kyllä ja antaa vielä takaisin sinne, ei pääse, nyt pääsee sitten suus väliin ja nyt on maalin kulmalta koitetaan saada, mutta ei se sieltä sitten, ei pakkikaan saa sitä alueella pidettyä ja Niko käy sen siellä tökkämässä eteenpäin, että viekää se nyt Jumala klavitse se peliväline toiseen päähän, älkää tänne sitä tuoko. Ja nyt pääsee Mr. Zeus ja taas lähtee, ai kun yrittää kova, toivottavasti nyt ei sattunut siihen, vähän osui ikävästi selkäpuolelle. Zeuksen tulinen ja jumalainen kuti. Taas mennään toiseen suuntaan, ja onko herra Parkkali taas? Tuleeko sieltä yrittää pikku kikkaa, yrittää siitä jalkojen välistä, mutta ei pääse. Nyt tarjoilee hienosti siihen keskelle ja pääseekö siitä?
Pääseekö siitä Mauto laukaisemaan ja pääsee, mutta Niko ottaa kopin. Hän on myös Mauton ollut viime vuoden mukana ja todella vaarallinen, osoitti silloin jo kykynsä. Ja nyt taas kiekko ränniin. Kiekko ränniin ja pystyykö sieltä Sus rakentamaan jotain. Jotain, nyt olisi kyllä paikka antaa pieni syöttökin siihen. Parkkali. Ai että, ja nyt ottaa kyllä Santtu isosti! Nyt ottaa Santtu isosti! Nyt ottaa Santtu isosti siinä! Ensimmäisenä Parkkali vähän menettää kiekko ja sen jälkeen käy kyllä. Sen jälkeen kyllä nyt pikkasen Santtu nöyryttää ja ottaa, nostaa vähän omalla mailalla, kaverin mailla, ottaa kiekon, rapsu lukee askelmerkit väärin ja loppu on historia. Ja siinä sitten tarvinnut enää laittaa, kun kiekko tyhjään reppu, kattokaa tätä ja noin, haps! Ja se on siellä ja tämä oli kyllä tärkeä maali tässä kohtaa ottelua. Ai. Joukkueen kapteeni, nyt on kyllä pakko olla viimeistä hattu teppu. 8-7 vie Kidingsmin johto, tärkeä maali. Ai että, oli paha kaunis maali, huikea yksilösuoritus palkita maalilla tänään. Ja nyt sit siellä ei ole varmaan pelikellossa ei ole paljon aikaa ja katsotaan kuinka tässä käy, pääseekö Sus vielä. Ja siellä yritetään Sus lähteä tähän aloitukseen kuudella kenttäpelaajalla, jos se sitten auttaisi, mutta sen tuomari huomaa ja 8-7 tilanne Gatorade Centerillä. Katsotaan kuinka tässä nyt lopussa käy. Viimeisiä minuuttia viedään sinne vielä Ronille kiekko ja nyt rupeaa yleisökin vilvimään jo. Kiekko sinne Kidingsmiin, puolustus päätyy ja pääseekö tähän Sus vielä väliin, onko siellä pakki vaan hereillä. Nyt on vähän vaikea näköistä pitää kiekko alueella ja kiekko saadaan siitä, Kidingsmiin saa kiekon keskialueelle ja näin lähtee. Mitäs siinä nyt, tuliko siinä sitten joku pieni loukkaantuminen siinä. Ja näin lähtee Parkkali sieltä reunasta tulemaan. Nyt peppaa keskelle. Lähteekö laukaus? Kyllä lähtee. Nyt ottaa Niko isokopi patjalla. Katsotaan. Ja sieltä yrittää vieläkin laukoa pienestä kulmasta. Pääseekö siitä laukomaan? Ei pääse. Ja Roni saa pidettyä kiekko vielä. Nyt pääsee. Herra Nino viemässä toisen päätyy kiekko. Mitä saako vielä? Oi. Nyt taitaa Nilolla olla tossa tilanteessa, suuri vastus on laita. No, taas ollaan menossa toiseen suuntaan. Ja katsotaan kuinka käy. Sattu saa se sieltä vielä käännettyä. Pääseekö siitä sinisen ylitte? Kyllä pääsee ja taas on uusi yritys Ninolla. Numero kippi tulee siitä. Pääseekö laukoma pikkasen, kun painuu ohitte tuo laukaus ja rapsu lyö siihen kiekko päälle oma hanskansa ja ottaa pienen happitauon ja taas mennään. Ja näin, täältä vielä mennään ja pääseekö siitä sinisen ylitte? Nyt on vähän toistensa tiellä siellä Sussi hyökkäys päädyssä. Parkkali tulee ja yrittää laittaa kiekko keskelle. Ei saa sitä laitettua ja kiekko valuu sinisen ylitte. Vielä koittaa Sus saada tätä kavennusmaalia ja tilanteen 8-8 kohta. Nähdään tuleeko, että tämä asema paitsi. Ja vielä 45 sekuntia jäljellä ja siihen keskelle laittaa. Eikä pääse siitä Sus. Nyt on sitten siellä vielä Kidingsmiin saa siinä heidän hyökkäys sinisellä kiekokin haltuun, kunnes se sitten taas Sussi tuo siniviiva ylittäjä. Mitä tekee herra Parkkali? Hänellä on ollut aika liekessä tänään. Pystykö tekemään vielä yhden häki? 15 sekuntia tätä jännitystrilleriä jäljellä. Nyt loppuu sekunnit. 3-1 viimeinen. Onko viimeinen hyökkäys tässä siihen keskelle? Ei ihan pääse. Ja nyt on vielä paikka. Rapsuutta vieläkin kiinni. Ei saa. 3-2-1. Ja aika on loppu. Ja Kidingsmiin, hyvät naiset ja herrat, voittaa ottelun 8-7. Ja meininki on kuin 9-5. Meini onko 9-5?
Vaihtaa patsalla ja dirlandaa soi, oi että! Juuri näin, täällä ollaan myös yhtä haipeissa täällä selostavon puolella. Go, let's go, Kingsbeam! Kyllä tuntuu hyvältä. Vihdoin viime vuoden tappio on kuitattu ja yhdellä maalilla niin kuin viimekin vuonna, mutta meille meni. Me täytteensä! Kiitos, Victory! Kiitos, Kingsbeam! Kiitos! Ai että, siellä on kentällä tunnelma katossa ja niin on myös täällä selostumassa. Kiitos kaikille, mun nimi oli Turun Puk ja me nähdään toivottavasti ensi vuonna. Okei, no parhaan pelaajan palkinto meni ehdottomasti sille, kuka tsemppas meidän joukkueessa parhaiten. Jäädäänkö me sen? Okei, meidän joukkueen parhaan pelaajan palkinto menee tietenkin meidän joukkueen nuorimmalle ja lyhyimmälle kaverille, eli Jerry! Hienosti tempattu! Hyvää pistä tähän kiveen. Upeeta. Jerry, miten meni peli? Minkä ansiosta me voitettiin? Sen takia, kun pelattiin hyvin ja syötteli peliä ja semmoista. Todellakin. Kuinka pitkään sä oot, Jerry, treenannut tätä matsia varten? No en kauaa. Yhden päivän. Ja näin helposti vietiin. Annetaan Jerry aplodit. Tää on tosi vaikea valinta, että kuka tosta meidän kööristä on paras. Kaikki veti täysiä ja laittoi kaiken liikoon. Annetaan aplodit Strutselle. Mutta joukkueen paras pelaaja, se menee semmoiselle henkilölle, joka ei osannut edes jarruttaa ja otti yhden syöttöpisteen tänään. Se on Alha! Sieltä niin, ole hyvä. Pokaalin nosto! Ansaitusti voitto, etenkin Niko, ihan jäätäviä torjuntoja. Nikolle aplodit! Mutta vaikka tarinoissa Strutsit laittaa pään hiekan alle piiloon, niin tää ei jää tähän. Tilanne on 1-1, molemmilla on yksi voitto. Tää ei jää tähän näin. Yleisö, mitä te olette mieltä, jos me pidettäis vielä finaalimatsi ensi vuonna? Tilanne on 1-1, niin tähän ei voida lopettaa. Mä haluan sanoa suuret kiitokset koko yleisölle. Kiitos, kun tulitte paikalle. Te olette aivan mahtavia. Onneksi ei mennyt jatkoajalle, mulle ei ole siinä yhtään riittänyt, kun mun äänikin on lähtenyt, kun mä huusin siellä, että ylös! Kaiken saa antaneena, kyllä. Kiitos ihan sikana sulle. Joona, meidän maalivahtivalmentaja, oltiin tässä kovassa koulutuksessa joulukuusta lähtien. Pinkeillä voitettiin tää niillä torjunnoilla ja tietenkin meidän ryhmähenkilöä. Ihan hämmästyin näissä pelissä, kuinka hyviä torjuntoja Niko antoi. Miettikää, mikä kehitys viime vuoden video on. 1 kuukausi treenillä. Mieletöntä! Ei, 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 ei